Paljonkohan se kuiva koivuklapikuorma painaa? Tuleeko ylitettyä kärrin kantavuus vai käykö koko homma sitten kortin päälle? No otetaanpa sitä selvä. Ajellaanpa yhdistelemme puntarille ja katsotaan mitä vaaka näyttää. Tarpaina kun saadaan 2,5 tonnia. Ja sit vaan kokemaan verkkoja. Tuulen suhinnan se mikrofonissa eikä sitä kuunnella, että tää video pitää nyt duppailla niiltä osin. Linnun pesät siitä ensiksi pois ja ei muuta kuin availemaan häkkiä. Onneksi oli joku tajunnut jättää toisen saaman tuohon tien puolellekin. Kivahan näitä klappeja on näihin häkkeihin heitellä, mutta tuo purkaminen ei tietysti niin mielekästä enää. Vaan on tällä kertaa tämmönen teknotraileri 3300 Lauri Jussi. Mitä otan toi lavan tilaavuus tuossa myöhemmin. Mitähän ihmettä se sahamies on miettinyt, kun näin lyhkästä pätkää tehnyt. Ei kyllä voi ymmärtää. No, palaahan se tääkin. Tässä mittauksessa on tietysti paljon muuttuja, kuten klapien kosteus ja pinon tiivis ja lavan täyttö tarkasti sitten tiettyyn tilaavuuteen. Saiskohan sitä tuulen kohina ja puheen sekoituksesta selvä? Kokeillaan. Ollaan aika vesirajassa olemaan vähän ylikin. Ylikin tämä ja... Punnitapa uudestaan ja katsotaan paljonko yhdistelmän bruttopaino nyt on. Hukko vielä pois kyydistä ja saadaan 3200 kiloa. Siihen se pysähtyy. Sitten seuraavaksi kärrin tilavuus lavan sisämitoista. Leveyttä 1,5 metriä, pituutta 3,3 metriä ja katsotaan paljonko saadaan 36 senttiä korkeudeksi. Laskin tietysti tilavuuden päissäni, mutta tarkastetaanhan nyt sähköaivoille, että saatiin 1,78 kuutio kärrin tilavuudeksi vesirajan myötä. No sitten hieman yhteenvetoa. Klapien paino oli siis 680 kiloa, ominaispainoksi tässä kohteudessa pinokuutille tulee vajaa 400 kiloa. Otetaan sitten esimerkkinä suosittu kelkankuljetuskärri Muuli 1500L, jonka lavatilavuus on vajaa pari kuutiota. Sen jos pino olisi täyteen, niin menisi yli aika reippaasti.